Hyvää aamupäivää kaikille. Olen Niina Henttonen ja tulen Kiipula-säätiöstä. Aiheenani on tänään ryhmämuotoinen etäkuntoutus ja vertaistuki. Tämä esitys perustuu kokemuksiin, joita saatiin Työkykyä yhdessä -hankkeessa, jossa tarjottiin sekä kuntoutumisen tukea että myöskin kehitettiin sitä. Ja tosiaan tässä mun aloitusslaidissa on osa Marila Sennikovan teoksesta Zoom kasvot. Se tulee tuolla vähän myöhemminkin uudelleen. No, mä haluaisin aloittaa tämän esityksen sillä, että mä kerron, että mitä oikeastaan jo ennen sitä varsinaisen intervention aloittamista tapahtuu. Ja me ollaan huomattu, että semmoisia hyväksi todettuja käytäntöjä jo ennen sen etäryhmän käynnistymistä, ja nyt mä tässä puhun ryhmämuotoisista kuvapuheluista tai jotka toteutetaan kuvapuhelujen välityksellä, niin mitä olisi hyvä tehdä. Eli varmistaa, että osallistujat tietää, millaiseen ryhmään ovat tulossa, mikä on sen ryhmään osallistumisen tavoite, ja myöskin se, että mitä osaamista ja välineitä tarvitaan ryhmään osallistumisen tueksi. Ja ollaan käytännössä toteutettu tätä ihan haastattelemalla osallistujia tai ottamalla heihin jo yhteys ennen ryhmään saapumista. Toinen asia, mikä on hyvä ottaa huomioon, on se, että hyviä etäryhmäkäytäntöjä olisi hyvä käydä jo etukäteen läpi sekä näiden osallistujien että siis koko ryhmänkin kanssa. Ja mä puhun niistä etäryhmäkäytännöistä tai hyvistä esimerkkeistä ihan kohta seuraavassa. Keskustele myöskin siitä ryhmän sitoutumisesta jo etukäteen ja siitä, että kuinka paljon esimerkiksi aikaa mahdollisesti se täysipainoinen osallistuminen vie. Ja siellä on paljon sellaisia sisältöjä, mitä osallistujat ei välttämättä tai kuntoutujat etukäteen ymmärräkään, että on esimerkiksi välitehtäviä tai jotain muita tällaisia tehtäviä. Niin kuinka paljon sitoutumista se näiltä osallistujilta vaatii? Eli tässä jo vähän sitä etukäteen rakentamista. No sitten niistä hyvistä etäryhmäkäytännöistä. Nämä on tosiaan esimerkkejä, ja mitä me ollaan meidän ryhmissä hyväksi todettu. On hyvä sekä puhua että auki tavallaan kirjoittaa se vaitiolovelvollisuus ja luottamuksellisuus, joka siinä ryhmässä on. Eli kun siellä puhutaan henkilökohtaisista asioista, niin ne pysyisivät vain ryhmän jäsenten tiedossa. Ja nämä asiat, mitä näissä etäryhmäkäytännöissä on, niin nämä on kaikki on hyvä puhua ääneen ryhmäläisten kanssa. On hyvä puhua myöskin siitä kohtaamisesta ja vastavuoroisuudesta. Eli myöskin tässä ryhmässä, joka toteutuu etänä, niin ollaan sielläkin aidosti läsnä. Ei multitaskata samalla, vaan keskitytään siihen asiaan, minkä äärellä ollaan yhdessä. Ja myöskin siitä rehellisyydestä sekä itseä että toisia kohtaan, niin uskallettaisiin olla. Kunnioitetaan toisia. Jokaisella on oikeus omaan kokemukseen etenkin ja mielipiteisiinkin, ja keskusteluun voi osallistua kuunnellen että jakaen. Siitä on myös hyvä puhua ääneen, että voi kertoa niitä omia fiiliksiään, että tänään minulla on ollut vähän rankka päivä, että nyt mä mieluummin, että mä oon täällä kyllä ja voin vastailla, mutta en jaksa kauheasti keskustella esimerkiksi, niin on hyvä puhua ääneen. On hyvä sopia siitä, että ohjaajat on vastuussa sekä sen ryhmäkerran etenemisestä että yksittäisten ryhmäläisten tukemisesta ja auttamisesta, että siellä ei ryhmäläisille tule sellaista oletusta, että koska ollaan etänä, niin ei päästä konkreettisesti tavallaan siihen toisen esimerkiksi viereen, että jos jotain siellä vaikka sattuukin lankojen päässä, niin ohjaajat on sitten vastuussa ja ohjaajilla tulee olla joku toinenkin tapa ottaa yhteyttä näihin ryhmäläisiin sen kerran aikana, kun vaan tämä etäyhteys. Esimerkit jatkuu. Sitten näistä teknisistä asioista, niin hyviin käytäntöihin kuuluu, että käytetään kameraa. Ja tämä kuulokemikrofoni on
on sillä tavalla luo sitä luottamuksellista ilmapiiriä, että täältä ei kuulu tietenkään ne muiden puheet läpi tilaan, jossa mahdollisesti tai josta mahdollisesti osallistut. Ja myöskin sen sanottamisesta ääneen on hyvä kertoa. Siitä tulee vähän myöhemminkin vielä. Mutta ohjaajat voi jo sopia etukäteen, että ohjaajat kertoo tilanteen mukaan sen mikrofonin käytöstä, jos siinä on jotain epäselvyyksiä, että koska pidetään mikrofoni päällä, koska se on pois, koska mä voin avata, voinko mä vaan huikata täältä, niin on hyvä kertoa siitäkin ääneen, että millä tavalla siinä ryhmässä toimitaan näiden puheenvuorojen osalta esimerkiksi. Sitten tietysti hyviin tapoihin kuuluu, että mahdolliset aikataulumuutokset ja poissaolot ilmoitetaan, koska se vaikuttaa heti siihen vertaistukeen ja siihen ryhmän kerran rakentumiseen. Sitten ollaan koettu se erittäin hyvänä, että yhdessä sovitaan ne asiat, joita ei siinä ryhmässä nyt käsitellä. Että silloin kun oli meillä korona-aika ja me näitä etäryhmiä ohjattiin, niin silloin sovittiin, että koronasta ei puhuta ryhmien aikana, mutta niitä voi olla muitakin aiheita, tässä esimerkkinä politiikka tai lääkitykset tai jotkut muut tällaiset. Ja sitten sovitaan yhdessä, että mitä muita asioita pitäisi sopia, jotta se ryhmä toimisi mahdollisimman hyvin. Nämä semmoisena etukäteisasioina tai hyvin siinä alkuvaiheessa käytäviksi asioiksi. No sitten tästä vertaistuesta. Tässä on itse asiassa Marilan koko teos tässä oikealla tästä Zoom-kasvoista. Ensimmäisenä, jotta se vertaistuki rakentuisi mahdollisimman hyvin ja sieltä tulisi semmoinen tuki siltä ryhmältä osallistujille, niin varmistaa, että ryhmässä jokaisen ääni tulee tasa-arvoisesti kuulluksi. Kuultiin tuossa erilaisista oppijoista ja niin on myöskin erilaisia temperamenttisia, erilaisella temperamentilla varustettuja ihmisiä ja tämä ryhmässä käyttäytyminenkin on hyvin erilaista. Ja se, että etänä siitä kannattaa keskustella, että minkä pituisia puheenvuorot tai miten niitä jaetaan tai jotenkin sanottaa sitä, että jokaisen ääni tulisi siinä ryhmässä kuulluksi. Ja tähän on vielä kohta tulossa se toinen vinkki, jos kaikki ei ole verbaalisesti lahjakkaita. No, rakenna luottamusta koko ajan siinä ryhmässä ja kerro myöskin sen luottamuksen rakentumisesta ääneen. Esimerkiksi, että olipa hyvä, että kerroit ton asian tai että kiitos luottamuksesta, että toi oli varmaan aika hankala asia kertoa tässä ryhmässä tai näin edelleen. Ja luo semmoista sallivaa ja empaattista ilmapiiriä, josta toisten kokemukset otetaan huomioon. Ja semmoinen nykyään näissä Teamsissa ja Zoomissa on hyvät ominaisuudet jakaa pienryhmä- ja parityöskentely alustoille ja se helpottaa tutustumista toisiin ryhmäläisiin ja myöskin sitä luottamuksen rakentumista, että me ollaan tässä yhdessä ryhmässä ja nyt mä tunnen jo tuon vähän paremmin ja mun on helpompi nyt tulla. Ja taas tulee uudestaan tämä kamera päällä, eli siellä saattaa joku vähän jäädä taustalle ja jos sitä kameraa ei aukaise tai tosiaan tekee jotain muita juttuja siellä samanaikaisesti, niin se on kyllä erittäin suotavaa. Ja myöskin sen oman ympäristön sanottaminen ääneen toisille ryhmäläisille. Ja sen voi vaikka aloittaa ohjaajanakin, että mistä tai millaisesta paikasta osallistut nyt tähän ryhmään. Että ryhmään on osallistuttu parkkipaikoilta ja pyykkihuoneesta ja ties mistä. Mutta se, että muut ryhmäläiset tietää, että mistä tuut ja onko siellä muita mahdollisesti kuulolla. Että mä oon täällä nyt meidän pesuhuoneessa ja muut on tuolla toisella puolella, ne ei kuule, että mistä mä nyt osallistun. Niin se luo heti jo sitä luottamusta herättää. Jatkuu.
Vertaistuen rakentuminen. No, tietysti tuossa aikaisemminkin jo aamusta kuultiin tätä, tässä on vähän sama asia, mutta etänä on hirveän niin kuin tärkeää myöskin se ääneen sanottaminen ja niiden pientenkin juttujen, että näytit Pirjo pohtivalta äsken, tai että yleisesti alkukysymyksenä, että millä fiiliksellä te tulette tänään tähän ryhmään. Vähän saa kuulostella sitä tunneilmapiiriä ja minkälaisilla mielellä ihmiset siihen ryhmään nyt tulee. Ja se, että ohjaajana sä pongaat sieltä tuommoisia pohtivia tai miettiviä ilmeitä, niin niihin voi tarttua ja siitä voi rakentua taas jotain uutta. Vertaistuen rakentamisessa hirveän tärkeä pointti on toi hyödynnä osallistujien kokemuksia. Eli niiden varaanhan se rakentuu, se vertaistuki, niiden kokemusten varaan. Ja tässä on muutamia sanotuksia, että onko joku kohdannut saman ongelman ja miten te pääsitte siitä eteenpäin? Tai että mitä te muut ajattelette Pirjon kysymyksestä, oletteko te kohdanneet samaa? Ja niiden osallistujien kokemusten kautta käydä niitä asioita läpi. No sitten seuraavassa esityksessä tulee vielä enemmän näitä toiminnallisia menetelmiä, mutta niitä kannattaa kokeilla siihen yhteiseen tekemiseen, mitä nyt löytyykään. Ja silloin se osallisuuden tunne lisääntyy, eli jokainen voi osallistua sillä itselleen sopivalla tavalla. Eli jos on vaikea esimerkiksi nyt kertoa omista fiiliksistään, niin voi vaikka maalata sen fiiliksen tai kirjoittaa siitä. Ja vielä on yksi vertaistuen rakentuminen slaidi. Toiminnan tarvelähtöisyys on sen vertaistuen niin kuin rakentumisen pohjana, ja se toi osallistujien osallistuminen siihen suunnitteluun, sen toiminnan suunnitteluun. Eli kyllä se tarvelähtöisyys siellä pohjalla luo sitä yhteistä pohjaa. Ja olemme huomanneet sen, että tämä etänä tapahtuva toiminta voi olla itsestään jo sitä vertaistuellisuutta lisäävää, että kun siellä vähän pohditaan, että no tämä mun kone nyt tekee taas tällaista ja miten te olette tässä, niin pelkästään sekin voi olla jo sitä, että me ollaan nyt tässä samassa veneessä tai tässä samassa tilanteessa, meillä on samat vähän nämä ehkä haasteet tai mahdollisuudet tässä edessä, niin kuin äsken mahdollisuuksista kuultiin. Ja se kannattaa muistaa, että aikaa menee etänä aina enemmän kuin semmoisissa kasvokkain kohtaamisissa, koska se sanottaminen vie aikaa ja kaikki ne nyanssit siitä ilmeistä ja eleistä ei ole heti niin kuin saatavilla. No sitten mä haluan esitellä teille yhden keinon, mitä me ollaan hyödynnetty vertaistuen rakentumisessa, niin ryhmätavoitteen laatiminen. Ja se keskustelu tämmöisestä yhteisestä ryhmän tavoitteesta on hyvä tapa kartoittaa myöskin niitä ryhmän tarpeita. Eli vaikka niitä ryhmäläisiä saattaisi yhdistää joku tietty asia, tai siihen ryhmään ollaan tultu vaikka painonhallinta tai kivunhallinta ryhmään, niin se tarve sen yhteisen teeman suhteen voi olla hyvin erilaiset. Eli toinen tarvitsee ehkä vinkkejä ruokavalioon, toinen taas liikuntaan. Ja ne tarpeet voi olla hyvin erilaiset, vaikka se yhteinen nimittäjä voikin olla ryhmässä sama. Niin keskustelu siitä yhteisestä tavoitteesta voi olla hyvä kartoittaa niitä tarpeita. Tähän ryhmätavoitteeseen on hyvä palata sen ryhmän tapaamisten aikana ja linkittää siihen liittyviä välitehtäviä keskustelun aiheita. Äsken hyvin edellinen ryhmä keskusteli tätä tavoitteellisuudesta, niin myöskin tätä voi ihan käyttää vertaistuen niin kuin rakentumiseksi tätä ryhmätavoitteen laatimista. Ja olen hyödyntänyt KAS-menetelmää ja soveltanut sitä. Se toimii hyvin ryhmätavoitteen asettamisessa. Ihan samalla lailla luodaan ne arviointiasteikot ja sitten arvioidaan sitä ryhmätavoitteen saavuttamista sitten ryhmän päättyessä. Ja tuossa on muutamia esimerkkejä,
ryhmätavoitteista, että löytää omaan arkeen iloa tuovia käytäntöjä, löytää keinoja oman työelämätilanteen selkiyttämiseen tai että kuormituspinkan pitäminen itselle sopivalla tasolla. Ja sitten tietysti sen arviointiasteikon keskustelu, että mitä sieltä nousee. No sitten, mulla loppuu kohta aikakin, mutta sitten vielä tästä ryhmämuotoisesta verkkokuntoutuksesta. Halusin ottaa tähän vain yhden slaidin siitä, että millä tavalla se vertaistuki voisi rakentua siellä verkkokuntoutus. Maailmassa, niin varmista osallistujien osaaminen suhteessa niihin käytettyihin sovelluksiin, alustoihin tai missä ikinä nyt se verkkokuntoutus sitten toteutuukaan. Ja myöskin etukäteen selvittäkää se osallistujan kanssa, että mikä sen verkkokuntoutuksen tavoitteellisuus ja mitä se vaatii siltä osallistujalta. Taas toiminnallisuus lisää mielekkyyttä ja lisää osallistujien välistä vuorovaikutusta. Eli jos tavoitteena on saada ja antaa sitä vertaistukea, että ainahan se vertaistuki ei ole välttämättä verkkokuntoutuksessa tavoitteena. Mutta myöskin, että ole ohjaajana läsnä niissä keskusteluissa, mitä siellä verkkokuntoutusalustalla käydään, jos siellä on esimerkiksi chat tai joku muu vastaava viestittelyn mahdollisuus. Ja osallistujat haluavat nähdä, mutta että siellä halutaan, että se ohjaaja olisi niin sanotusti läsnä ja paikalla. Ja myöskin ehkä muutkin osallistujat jollain tavalla. Ja pyrin lisäämään sielläkin osallistujien välistä vuorovaikutusta. Yhteenvetona. Ryhmämuotoinen etäkuntoutus ja vertaistuki. Aloita yhteisen ryhmäkokemuksen ja luottamuksen rakentaminen jo ennen ryhmän ensimmäistä tapaamista. Rakenna yhteistä kokemusta kohti yhteistä tavoitetta, muista tarvelähtöisyys ja mahdollista osallistujien vaikuttamismahdollisuudet. Huomioi yksilölliset kokemukset ja niiden kautta syntyvä vuorovaikutus. Tarjoa erilaisia tapoja osallistua ja kohtaa niin, että jokainen kokee tulleensa kuulluksi. Kiitos.